Tamperelainen vihreä vaihtoehto suosittelee aronia, mehua kokotiviineksi tai sellaisenaan suuhun natustettavaksi. Tämä ei ole hassumpaa. Vähän on hapanta, mutta haastavaa näitä liioista happamuksista pääsee eroon sylkemällä, mutta miten on rajattoman maahanmuuton ja islamin väärien arvojen edessä, niistä ei pääse räkäsemällä eroon. Eli parempi rajoittaa ajoissa, tarkentaa katse, joko aurinkolasi vahvuuksilla tai ilman, mutta joka tapauksessa suomalainen vaihtoehto, vihreä vaihtoehto, ekologinen kestävä vaihtoehto. Seppo Lehto omalta listaltaan kunnallisvaaleissa. Pistäkää viestiä eteenpäin. Näissä valon merkeissä valontuojanne Seppo Lehto käytettävissä, kuten muutkin isänmaalliset ehdokkaat, Jussi Halla-aho, James Hirvisaari, Juho Eerola. Eri vaalipiireissä tosin.